Kyllähän se alkoi tuottamaan aika nopeasti. Siinä ei kauaa mennyt, kun mä ai, kattokaa nyt. Melkein kuin sieniä keräilis. Näitä vaan tulee ja tulee. Mä nimittäin mä tulin tähän ensimmäiselle tämmöiselle kunnon varsinaiselle pisteelle ja tuolla on taas. Sen verran hyvä saalis, että nyt on pakko kuvata. Kattokaa nyt. Aivan järkyttävästi. Siinä on melkein, onko siinä euroeesta jo? Tuolla oli 20 senttiä. Täällä jossain, missä mä sen näin? Täällä. Pusikossa. Tuolla. Huomaa, että, eikö 10 senttiä, tää on sitä pienempää sarjaa. Huomaa, että ihmisillä on kyllä rahaa nyt lomien jälkeen ostella, vaikka sun mitä. On batteria ja pulloa ja tossa on taas Fantaa. Aivan käsittämätöntä. Onks tuollakin? Tää on kyllä nyt ihan höpsähtäne. Toi on venäläinen. Höpsähtänyt tähän keruuseen, mutta täällä on tämmönen sato, että täytyy kyllä sanoa, että kannatti tulla. Aha, täällä on tällaisia. Tästähän tuleekin mielenkiintoinen video. Kattokaa nyt. Toinen paikka. Mä yhden tölkin löysin ja täällä on näin paljon. Kyllä näköjään täytyy käydä täällä. Aha. Nyt sammu katulamput. Harmi. Meni hyvät valot hukkaa. Niin täällä on tällaisia. Tässä on painauman jäljet vielä rikoksen jäljiltä jääneet. Rikoksen jäljiltä painauman jäljet. Siinä on kolme. Onhan tää varmaan... Mä oikeastaan suurastaan ihmettelen, että miksi täällä ei näitä maalauksia ole tullut paljon aikaisemmin tänne. Tää on aika niinku käsittämätöntä, että minkä takia tänne ei ole maalattu aikaisemmin, mutta niin kuin nähdään, niin jatketaan seuraavaan paikkaan. No niin, sitten on saatu tää, mä kuvasin tuossa aikaisemmin pätkiä tästä. Saatu tää homma valmiiksi ja tässä nyt lasketaan. Tulihan noita aika paljon siltä alueelta kerättyä, että muutama euro edestä. Ainakin se 2 euroa tuli. Nyt tässä on kohta 3. Vähän oli pohjakassaa. Nyt saatiin henkilökohtainen kuvaajakin tässä, niin harvinaista herkkua. Nimenomaan. Nyt on jo bensarahaa. Kyllä. Alkaisi muuten olla. Mitä 3,55 euroa maksoi tämän kertoinen tankkausta. Kyllä. Ja nyt lähentelee yli 4 euroa. Joo. Hyvää illan saldo. Paitsi että mulla jää kyllä pesuaine, tätä ei kyllä näy aina. Ja sitä ei voi palauttaa. Pyykin pesuaine, että siinä vielä on sitä. Tästä melkein 5 euroa tuli siis tämmöseltä niin kuin, josko noin kilometrin lenkiltä yhdeltä alueelta. 4,90. No niin. Tässä ei ollut muita lattumata onneksi. Ei tarvi arvontaa osallistua. Niin. Kyllä. Tää on saatu. Mitäs tää toimii? Tää kun on maalta, niin... Ei siellä ole tämmösiä. Ei ole tämmösiä. Siellä pyyhitään paijahelmaa. Kyllä. Semmosta. Pesuaine jää sitten tuo pullokunti varmaan olisi ihan hyvä ottaa. Niin. Pitäisikö sitä lähteä kahville sitten? Joo. Noniin. Kahville niin. Saako sinua kuvata? Joo. Pääset samaan videoon. Joo, yes. Sitten ei muuta kuin kahvia kohtiin.